Kato mikä mulla on. Kankia on. Eli mä oon Petra Väisänen ja mä toimin projektipäällikkönä Fortumin vesivoimalaitoksilla. Projektipäällikkönä mä oon mukana projektin alusta loppuun asti, projektin määrittämisestä ja hankinnoista lähtien siihen, että se toteutetaan työmaalla ja lopussa sitten vielä käyttöönotossa olen mukana. Tällaisen ison projektin hankinnat ja suunnittelu kestää ensin sen pari vuotta, jonka jälkeen työmaavaihe on ehkä sellaisen puoli vuotta, riippuen siitä kunnostuksen laajuudesta. Mä oon ihan lapsesta asti suosinut matikkaa ja tein mielelläni ylimääräisiäkin tehtäviä sen takia, että se oli mulle niin kuin antoisa saada ratkoa tehtäviä. Ja sen jälkeen siihen on ollut niin kuin helppo syventyäkin, koska se on kokenut omakseen. Sehän on aina taustalla kyllä insinöörityössä, vaikkei välillä tunnu siltä, niin kyllä siellä pitää olla se niin kuin vahva laskenta ja ymmärtäminen taustalla siinä työssä. Mä oon Keltämään Aleksi, käynnissä teinä IJOen vesivoimalaitoksella. Me ollaan nyt Maalismaan voimalaitoksella, se on toinen voimalaitos IJOella. Mehän työskennellään IJOen vesivoimalaitoksella, jota on yhteensä 5 kappaletta. Meidän duunihan on, että meidän pitäisi pitää nuo laitokset koko ajan käynnissä ja toimintavarmoina, että siinähän kuuluu kunnonvalvontaa, ennakkohuoltoja, häiriökorjauksia, ympäristötarkkailutöitä, paljon muitakin tarkkailutöitä, että käynnissä tässä on tosi laajasti työtehtävä. Se sähköpuoli alkoi tulla siinä, kun alettiin sitä uravalintaa miettimään, niin se oli niin kuin kaikista semmoinen kiinnostavia ja mielenkiintoisia. Sitten kun siinä sai aina käsillä kuitenkin touhuta ja tehdä, niin tuntui siltä oikealta alalta. Tällä hetkellä mä tein töitä suurin piirtein puolet kotoa ja puolet on sitten toimistolla tai tuolla meidän voimalaitoksilla. Mä oon kokenut, että tämä tämänhetkinen etätyömahdollisuus mahdollistaa erittäin hyvin perheen ja työn yhdistämisen ja myös niin kuin arjen järjestelyt. Eli on erittäin tyytyväinen tähän tämänhetkiseen tapaan tehdä töitä. Mä nautin paljon ulkoilusta. Juoksulenkillä käynti ja koiran kanssa ulkoilu on mulle tosi tärkeä vastapaino työnteolle ja arjen kaikille ruuduille ja muutenkin asettamalle rasitukselle. Se varmaan motivaattorina on se, että omassa työssä niin kuin onnistuminen ja sit se, että saa hyvin hommat hoidettua, niin se kyllä niin kuin sit motivoi aina jatkaankin sitten uusia hommia. Kyllähän se luonto on tärkeä asia tietenkin, että varsinkin sitten vapaa-ajalla, kun tulee siellä pyörittyä, käytyä vaeltamassa ja pyöräilyä. Vähän milloin mitäkin, että luonnossa pyörittyä ja siinä sitten pääsee vähän tuulettua ja irtautuu vähän kaikesta muusta. Vesivoimalla on hyvin, hyvin tärkeä tukeva rooli meidän sähkön tuotannossa Suomessa. Tämä rooli ei ole minnekään häviämässä, vaikka meillä tulee hyvää uutta tuotantoa tuulivoiman ja aurinkovoiman myötä, niin vesivoima on ainut näistä, joka pystyy niin kuin toimimaan akkuna ja toimimaan silloin säätelyvoimana silloin, kun ei aurinko paista tai tuule. No, vesivoima-alahan on mielenkiintoinen ala ja se kokonaisuus, se koko prosessi, mitä se pitää sisällään ja mitä eri työtehtäviä siinä on, että se ei ole sitä yhtä saman alan työtehtävää, että siinä on paljon muuta, hydrauliikkaa, paineilmaa ynnä muuta tällaista. Ja sitten sitä vähän niin kuin tätä prosessia oppii koko ajan enemmän ja enemmän sitten tuossa työohella. Tekniikalta vesivoima on hyvin, hyvin konkreettista ja kokonaisuudeltaan helposti niin kuin käsitettävää. Samalla siinä on hyvin kiehtova, kun puhutaan isoista voimista ja isoista laitoksista, niin sä melkein niin kuin tunnet, miten se veden voima siellä koneessa ja sen pyörivän akselin kautta niin kuin muuttuu energiaksi, että sä niin kuin sen näkee paikan päällä.